Olen vain oma itseni, kyllä se menee hyvin. Olen valmistautunut ja ei se mitään, jos en saakaan tätä paikkaa. Moikka ja tervetuloa tänne. Kertoisitko alkuun vähän itsestäsi? Moi, Rentoudu, rauhassa vaan. Muista hengittää. Mä oon Tiina työnhakija ja mä tulin hakemaan sitä työpaikkaa. Tai sitä, siihen haastatteluun tuli. Miksi sä hait tätä paikkaa? Olin miettinyt tota jo ennakkoon, miten se menikään. Kävit siellä sivullakin tutustumassa yrityksiin ja kiinnosti tosi paljon. Joo, mä tutustuin teidän yrityksen netissä ja siitä sitten kiinnostuin tästä työpaikasta. Joo, okei. Minkälaisia vahvuuksia sulla on? Enhän me osaa mitään. Voit myös myöntää, että jännittää. Sitten vaan kerrot, mitä tykkäät tehdä ja nostat sieltä osaamisia. Anteeksi, minä jotain jännittää tää ihan kamalasti, kun minä haluaisin tosi kovasti päästä teille töihin. Joo, ei se kuule mitään. Se on ihan luonnollista. Ja minultakin vähän jännittää. En ole kauheasti haastatellut aiemmin. No hyvä, että en ole ainoa, mutta niistä minun vahvuuksista, niin minä tykkään tosi paljon pelata videopelejä ja puhun sitten tosi paljon englantia siellä muiden kanssa, niin se on minulle sillä tosi sulavaa. Missä haluaisit vielä kehittyä? Mitähän tähän voisi sanoa, ettei anna itsestään ihan huonoa kuvaa? Voit kertoa, että olet viime aikoina opetellut koodaamista lisää. No, mä oon viime aikoina opetellut enemmän noiden verkkosivujen tekemistä ja haluaisin opetella vielä koodaamaan lisää. Joo, okei. Onko sinulla mitään kysyttävää meille? Mistä asioista te tykkäätte tässä työpaikassa ja millainen teidän työyhteisö täällä on? Joo, no meillä on tosi hyvä työyhteisö ja minä tykkään, miten hyvä työilmapiiri meillä on täällä. Haastattelu meni tosi hyvin, vaikka alkoi vähän jännittää sinua. Kiitos, kun kävit. Kiitos. Kiitos.